Tervetuloa kanavalle. Keskustellaan ajankohtaisesta aiheesta. Ei Petteri Kallosesta, vaan Pekka Peteliuksesta. Niin. Näyttelijästä. Kollega. Mulla on toinen näyttelijä täällä haastattelussa. Ja katsotaan, mistä... Oletko sä yhtään kuullut, mistä on kysymys? Are you listening? Damn. Itse asiassa en muuta kuin sulta 5 minuuttia sitten, kun sä sanoit jotain buffista, mutta mulle ei ole mitään hajua. Joo, se on paffi, eli tosiaan se on tämä Ahvenanmaan tämä rahapeliyhdistys. Eli Pekka Petelius on saanut rahapeliyhtiöltä 120 000 euroa ilmoittaa saaneensa mystisestä luottamustoimesta, ja siitä on tullut todella kovaa haloo. Ja hänellä on semmoinen, hän on tehnyt sopimuksen tämän Puffin eli Åland Spenning Automat Föreningin kanssa, ja hänellä on semmoisia hahmoja siellä, jotka ilmeisesti Pirkka-Pekka Peteliuksen äänellä puhuu, ja ne on niitä Pirkka-Pekka Petelius-tyyppejä siellä niin kuin viemässä rahaa niin sanotusti mummoilta suurin piirtein. Okei. Okay. Eli naisministerit on jyrännyt kiltinpojan köyliöstä, sanoo tuolla politiikan puskaradiokin. Että aika paha juttu. Ja sitten kun hän on sanonut, niin hän on saanut uuden sukunimin Pafelius, eli Pirkka-Pafelius lisenssisopimuksesta. Onko tämä sun mielestä tämmöinen turha julkisuusuutinen, vai onko tämä sun mielestä järkeä tässä kaikessa? Ei, tämä on siinä mielessä tärkeä. Tämä on siis tietynlainen miniskandaali, että ei tämmöistä saisi olla. Ja jos tämmöinen on olemassa, niin sitä pitäisi lähteä kieltelemään. Samalla tavalla mä voisin tässä saman tien sanoa, en tiedä tällä hetkellä, millä autolla toi Pirkka-Pekka Petelius ajaa. Muuten mun yksi suosikki näyttelijöitä kaiken kaikkiaan. Mutta tää politiikassa vihreiden puolella, niin minusta pikkusen on pahalta kalskahtaa, kun hänellä on joku julmettu ökyauto. Ehkä on vaihtanut sähköautoa jo, mutta tämä niinku lisäksi. Mutta ei tämä kiva homma ole. Ja mun mielestä olisi pitänyt niin kuin julkisesti sanoa, että joo, sori, en ole muistanut ilmoittaa. Tämä on sidosjuttuja ja sellaisia kaikkia, että kun hän on siellä mukana, niin se tuli jollain lailla ilmi jostain, en tiedä kuka. Ja Puffin viestintäpäällikkö Ludwig Winberg on kertonut, että hänellä on 2017 Peteliuksen kanssa solmittu lisenssisopimus. Okei. Sopimus liittyy Rampen rytmikäs riemuriihi kasinopeliin, ja siellä on Peteliuksen kehittämät sketsihahmot ja siellä on raaputusarpapeliä ja kaikkea tämmöistä, ja se saa aika hyvät lisenssirahat siitä sitten. Joo. Mun mielestä tämä on pienimuotoinen skandaali, ja mun mielestä Petelius tulee huomenna sanomaan, että sori vaan, että tällainen tuli tehtyä, että olisi pitänyt sanoa heti totuus. Okei, no mutta se jää nähtäväksi. Okei. Kiitoksia, ketkä on tähän asti katsonut, ja palataan asiaan piakkoin muiden juttujen merkeissä. Kiitos. Näin tehdään. Ja moi. Mor.